Me elämässä aika usein haetaan tarinoita, jonkinnäköistä narratiivia siitä, mitä tapahtuu. Pohditaan, miksi kansainvälinen politiikka on tässä tilassa. Ja nyt kun on 2 vuotta ollut mahdollisuus olla politiikasta poissa ja päivän politiikasta poissa, niin on huomannut, että on jäänyt huomattavasti enemmän aikaa lukea, pohdiskella, miettiä. Ja aina kun näin tekee, niin kuin hyvin ihmisinä tiedetään, niin sitä kykenee jollain tavalla ehkä uudistumaan ja hakemaan uusia tulokulmia. Ja sen takia ensimmäisenä huomiona on tällaisen länsimaisen, kansainvälisen, eurooppalaisen, suomalaisen liberalismin näkökulmasta niin 3 päivämäärää, jotka on aika radikaalisti muuttanut ei vaan Suomea, mutta Eurooppaa ja sitä kautta myös maailmaa. Ja ne 3 päivämäärää on 1945, 1989 ja 2016. Ja mä totta kai vedän tässä vähän mutkat suoriksi, mutta jos me katsotaan viimeistä 100 vuotta, niin niitä on dominoinut käytännössä 3 ideologiaa. Fasismi, kommunismi ja liberalismi. Ja 1945 oli ensimmäisen ideologian kuolema, eli fasismin kuolema. Se oli myös vuosi, jolloin toinen maailmansota päättyi, ja me rakennettiin se koko kansainvälinen järjestelmä, johonka me ollaan käytännössä suurimman osan meidän itsenäisyysajasta nojauduttu. Rakennettiin YK, NATO, WTO:n pohjat, Bretton Woods-järjestelmä, IMF, Maailmanpankki, Euroopan unioni ja listaa voi jatkaa. Ja me tukeuduttiin silloin vahvoihin kansainvälisiin instituutioihin. Se oli meidän laki. Ja sen perusta oli yhdellä puolella liberalismi ja toisella puolella tietysti autoritääriset regiimit ja kommunismi. Ja nämä 2 ideologiaa jäi jäljelle. Eli syntyi 2-napainen maailma, jossa yhtäältä oli Neuvostoliitto ja sen liittolaiset, joko pakosta tai omasta tahdosta, ja toisaalla Yhdysvallat ja sen liittolaiset. Kuten Juha tuossa aikaisemmin totesi, Yhdysvallat tavalla tai toisella Euroopan turvallisuuden takeena. Tämä oli se kylmän sodan maailma, jossa me elettiin vuodesta 1945 vuoteen 1989, jossa Suomi sitten omalla tavallaan kykeni luovimaan idän ja lännen välissä nimenomaan tulemalla niin lähelle niitä kansainvälisiä instituutioita, johon koko järjestelmä perustui. Toinen päivämäärä oli tietysti 1989, jolloin toinen näistä 3 ideologista kuoli pois, eli kommunismi. Autoritääriset regiimit, suunnitelmatalous, kaikki vapauden vastaiset toiminnat. Ja silloin me kaikki juhlittiin. Muistatteko, että vuosi 89 oli sellaista toivon aikakautta. Berliinin muuri murtuu, 2 vuoden päästä Neuvostoliitto hajoaa, itä kohtaa lännen, Václav Havel, Nelson Mandela vapautetaan. Historia loppuu, kertoi meille Fukuyama. Me uskottiin siihen, että hei, ollaan tuhottu autoritarismi, ollaan tuhottu fasismi, ollaan tuhottu kommunismi. Nyt liberalismi tulee viemään voiton. Jokainen järkevä ihminen tai kansallisvaltio ymmärtää, että toimiva yhteiskunta perustuu 3 pilariin, jotka on liberaali demokratia, sosiaalinen markkinatalous ja globalisaatio. Tämä on se voiton tie. Kukaan ei voi tätä kiistää. Ja kyllä mä uskallan väittää, että siitä vuodesta 89 eteenpäin muutamalla pahemmalla iskulla, 9-11 esimerkkinä tai totta kai finanssikriisi vuonna 2008 lähtenyt, niin tämä oli se suunta, johon mentiin. Ja Suomi eli siinä totta kai mukana. Vahvistettiin kansainvälisiä instituutioita, NATO laajeni, EU laajeni, WTO laajeni, YK:ta vahvistettiin. Ja pyrkimys oli nimenomaan tämän liberaalin, vapaan maailman globalisaation eteenpäin vieminen. Mutta se mureneminen alkoi 2008 osittain finanssikriisin
pohjalta, mutta myös muiden. Venäjä käänsi selkänsä sille kansainväliselle järjestelmälle ja oikeudelle, jota oltiin ajettu kylmän sodan päättymisestä saakka. Mutta se lopullinen niitti tuli oikeastaan 2016. Ja se on se kolmas päivämäärä. Ja jollain tavalla sanon tämän hirveän varovasti, ehkä enemmän kysymyksenä, onko 2016 liberaalin aikakauden loppu? Tietysti kahdesta syystä, Brexit ja Donald Trumpin valinta. Niiden kahden peruspilarin, johon koko meidän länsimainen filosofia perustuu, liberaali demokratia, markkinatalous ja globalisaatio, kaikki ne vapauksineen ja yksilökeskeisyyksineen. Oliko se hetki, jolloin me lähdetään hakemaan jonkinnäköistä uutta aikakautta? Ja silloin mä tuun mun toiseen pointtiin tänään. Jos nämä päivämäärät 1945 tappo kommunismin, fasismin, 1929 tappo kommunismin ja 2016 on potentiaalisesti muuttanut liberalismia, niin mitkä on ne seuraamukset tästä viimeisimmästä vuodesta 2016? Ja mä paljon yritin näitä miettiä ja hahmotella erilaisia, ja jälleen kerran selkeyden ja kiteyttämisen vuoksi, niin päädyin kolmeen tällaiseen seuraukseen, josta ensimmäinen seuraus on liberalismin heikkeneminen, eli koko liberaalin demokratian kyseenalaistaminen ja sitä myötä myös aika pitkälti anglosaksisen maailman ja sen mallin, jonka se on rakentanut, murentuminen. Toinen seuraus vuodesta 2016 on epävarmuuden kasvu ja turvattomuuden tunne. Ja se on oikeastaan se syy, minkä takia mä halusin puhua nimenomaan näistä teemoista tänään, koska mä uskon, että moni ihminen tässä salissa tänään tulee samanmielisestä taustasta, uskoo kansainvälisiin instituutioihin, liberalismiin, totta kai eri tasoilla, uskoo liberaaliin demokratian ihmisoikeuksiin, vapauksiin, perusoikeuksiin, uskoo kansainvälisen yhteistyöhön ja globalismiin. Mutta jokainen meistä tällä hetkellä niin jollain tavalla tuntee itsensä epävarmaksi, koska ei löydy suoraa vastausta siihen, miksi näin on tapahtunut, miksi me olemme tässä tilanteessa tällä hetkellä. Verratkaa tilannetta vuoteen 1989 ja Berliinin muurin murtumiseen, koko siihen poliittiseen eliittiin, joka usko esimerkiksi kommunismiin tai suunnitelmatalot. Yhtäkkiä se koko järjestelmä tuhoutuu alta pois. Syntyy epävarmuus, syntyy tietty pelko. Ja silloin me tullaan kolmanteen seuraukseen, joka on tietämättömyyden tunne. Ja se, mikä minua erityisesti pelottaa tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa, että me ollaan menossa jonkinnäköiseen nihilistiseen olotilaan. Koska trumppilaisuus, se ei ole liberalismia. Se ei pohjaudu välttämättä arvoihin, vaan se pohjautuu transaktioihin, tiettyyn nihilismiin, jota me ei ole kansainvälisessä politiikassa pitkään aikaan nähty. Ja silloin meidän pitää jokaisen miettiä, että mitä nämä kolme seurausta tästä tarkoittaa, eli liberalismin heikkeneminen, epävarmuuden kasvu ja turvattomuuden tunne ja tietämättömyyden tunne ja nihilismi. Ja silloin me tullaan kolmanteen ja viimeiseen pointtiin ennen johtopäätöksiä. Nämä ei ole varmaan yhtään sen fiksumpia kuin kenelläkään muulla, mutta mä myönnän ihan suoraan, että itse niin kuin melkein päivittäin taistelin ja yritän löytää vastauksia sille, että hei, mitä maailmassa ihan oikeasti tapahtuu. Aloitin opiskelut Yhdysvalloissa vuonna 1989 syksyllä. Koko tässä end of history ajattelussa. Ja oikeastaan perustanut koko, uskallan sanoa, arvopohjan sille maailmalle, jota rakennettiin sen jälkeen, siis sekä suomalaisena että eurooppalainen. Uran voi panna sivuun, sillä ei ole sinällään merkitystä, mutta se arvopohja on sieltä. No, kolme toimenpidettä mä näkisin, tai ainakin itse pyrin tekemään, ja yritän myös osoittaa tuonne ehkä Matin suuntaan ja Marjan suuntaan, niin ulkoministeriön suuntaan. Niin ensimmäinen on liberaalien arvojen puolustaminen. Koska me ollaan ihan selvästi menossa nyt kohti sellaista vaihetta, jossa näitä liberaalia arvoja kyseenalaistetaan ympäri Eurooppaa. Eri Euroopan maissa hallituksissa, ei ainoastaan vasemmalta tai oikealta, ei ainoastaan populisteilta, vaan ihan myös mainstream-puolueiden puolta. Kyseenalaistaa sen arvopohjan, johon koko meidän läntinen maailma on perustunut.
jota on rakennettu ehkä niiden liberaalin filosofian pohjalta, joita kirjoitettiin 1700-luvulta ja niiden instituutioita, joita lähdettiin rakentamaan 1800-luvulta eteenpäin. Toinen on kansainvälisen oikeuden ja kansainvälisten instituutioiden puolustaminen. Koska pienellä valtiolla, pienellä toimijalla ei kerta kaikkiaan ole minkäännäköistä happea tai elintilaa, jos ei ole olemassa kansainvälistä oikeutta ja instituutioita. Niitä on räikeästi rikottu. Ei vähintään viimeisen 10 vuoden aikana, lähtien siis liikkeelle Georgian sodasta saakka. Ukrainassa, Krimin valtaukset, myös sotatantereet Syyriassa ja muualla. No silloin meidän pitää miettiä, että jos ei ole kansainvälistä oikeutta ja kansainvälisiä instituutioita, kenen ehdoilla silloin mennään? Silloin mennään suurten ehdoilla. Halutaanko mennä Venäjän, Kiinan tai nykyisen Yhdysvaltain johdon ehdolla vai ei? Ja kolmas, mitä meidän pitää tehdä, on faktojen puolustaminen. Ja tämä on erityisen vaikeaa tänä päivänä. Saa yhden kirjasuosituksen heittää, Hans Rosling, Factfulness. Tällaisen hopeareunuksen metsästäjän unelmateos, jossa faktapohjaisesti todistetaan, miten paljon parempi paikka maailma on vuosi vuoden jälkeen. Eli faktojen puolustaminen maailmassa, jossa faktojen hakeminen näyttää olevan vaikeaa. Eli kolme toimenpidettä, liberaalin arvojen puolustaminen, kansainvälisen oikeuden instituutioiden puolustaminen ja faktojen puolustaminen. Ja sitten me tullaan johtopäätökseen, joka toivottavasti virittää myös vielä lisäkeskustelua. Ja mun johtopäätökset on seuraavanlaiset. Me ollaan vasta tämän suuren murroksen alkuvaiheessa vuoden 2016 jälkeen. Tämä murros tulee olemaan suurempi kuin mitä me kuvitellaankaan, ja tämä johtuu teknologian kehityksestä, digitaalisesta vallankumouksesta, neljännestä teollisesta vallankumouksesta, joksika sitä myös kutsutaan. Siis tekoälyn, robotisaation, tavaroiden internetin, 3D-printtaamisen, digitalisaation kehityksen myötä. Se tulee mullistamaan talouden ja talouden logiikan ja sitä kautta työllisyyden. Ei puhuta enää ainoastaan perusduunareista, vaan myös ihan sellaisista, jotka tekee toista työtä. Annan vain yhden esimerkin, mitä tapahtuu, ja tämä on vaikea sanoa kotona tietysti, mitä tapahtuu tulevaisuudessa juristeille. Tänä päivänä jo, jos annetaan sopimus kahdelle juristille ja tekoälylle, ja heille annetaan tehtävä etsiä siitä sopimuksesta virheet, vaikka olisi kaksisivuinen, niin 1,5 tuntia kestää juristeilla, 22 sekuntia kestää koneella, juristit löytää 80% virheistä, kone löytää 95% virheistä. Tämä ei tarkoita sitä, että juristit ovat turhia, sanon tämän vaimolle myös aina kotona, mutta se tarkoittaa sitä, että ihminen ja kone tulee toimimaan yhteistyössä ihan eri tavalla tulevaisuudessa. Ja se tulee mullistamaan työn ja talouden. Numero 2, teknologia mullistaa politiikan ja median. Se me ollaan jo nähty tänä päivänä. Media ei ole entisensä sosiaalisen median ja muiden vaikutuskanavien kautta, eikä myöskään politiikka. Liberaalidemokratia on eräänlaisessa kriisissä nimenomaan sen takia, että teknologian kehitys on ollut niin vahva. Mun mielestä on väärin, että poliitikot osoittaa sormella vaikkapa maahanmuuttoa työllisyystilanteen heikkenemisestä, kun olisi huomattavasti reilumpaa sanoa, että hei, itse asiassa teknologia on se, joka tällä hetkellä mullistaa enemmän. Yuval Harari, Homo sapiens, Homo Deus ja nyt 21 Lessons for the 21st Century, sanoi hyvin yhdessä puheenvuorossa, jota olin kuuntelemassa Lontoossa, että voi hyvin olla, että me ollaan tällä hetkellä kehittämässä ja rakentamassa tai yhteiskuntaan syntyy niin sanottu turha luokka. Luokka, jolla ei ole taloudellista tai poliittista merkitystä. Jos ensimmäinen teollinen vallankumous loi marxismin, yritti korjata luokkayhteiskunnan ja teki sen sillä tavalla, että työntekijä oli se keskeinen toimija, joka nostettiin esille, että sinulle annetaan mahdollisuus, sinä olet meidän tulevaisuus. Mitä tapahtuu sille ihmiselle, joka teknologian kautta menettää työnsä ja sitä kautta
osittain myös elämän merkityksen. Millä tavalla politiikka pystyy tätä tilannetta hanskaamaan? Eli neljäs teollinen vallankumous on varmaan kymmenkertainen ensimmäisen teollisen vallankumouksen. Ja viimeinen muutos, mikä tapahtuu, jos johtopäätöksissä liittyy lääketieteeseen ja ihmiseen. Jätetään se puoli tästä pois, se on huomattavasti pidempi tarina, mutta myös eettisesti äärettömän mielenkiintoinen. Toinen johtopäätös on se, että yhteiskuntien pitäisi yrittää sopeutua tähän muutokseen. Meidän täytyy sopeutua siihen uuteen työhön, jota tässä maailmassa tullaan tekemään. Ja meidän pitää myös rakentaa uudet kansainväliset säännöt tekoälylle ja muulle. Ja se, mikä on hirveän jännää katsoa, että musta globalismi, liberalismi, kapitalismi, miksi tahansa me halutaan kutsua sitä, on onnistunut hyvin kasvattamaan sitä kakkua. Mutta se on aika epäonnistunut sen kakun jakamisessa. Ehkä Pohjoismaat pois lukien. Mutta perusjuttu on se, että enää tulevaisuudessa ei riitä se, että joka kerta sanotaan vaalien alla, että kattokaa, talouskasvun kautta kyllä elämä paranee. Ihmisillä ei ole enää sitä fiilistä. Vaan on se pelko siitä omasta tulevaisuudesta, riippumatta siitä, mikä talouskasvu on. Paras juttu, jonka mä tästä kuulin, olin Lontoossa Town Hall-debatissa BBC Worldissa. Meitä oli 2 EU:n puolesta, 2 vastaan. Yksi näistä EU:n puolesta kavereista sanoi, että miten te voitte, kun Britannian BKT on kasvanut näin ja näin paljon EU-jäsenyyden aikana. Yleisöstä yksi kaveri huusi, joo, ehkä sun BKT, mutta ei mun. Ja tämä on yhteiskunnallinen ongelma, jota pitää käsitellä. Ja viimeinen huomio on se, että tässä teknologian murroksessa meidän on mentävä ihminen edellä. Ja joku voi sanoa, että totta kai me mennään ihminen edellä. Mutta mun perusteesi on se, että kun meiltä vapautuu teknologian kehityksen kautta huomattavasti enemmän mahdollisuuksia toimia vapaa-ajan tai työn puitteissa toisen ihmisen kanssa, niin se, mikä meille jää käteen loppupelissä, on empatia. Ja tätä taustaa vasten niin mä halusin lopettaa tällaiseen positiiviseen näkemykseen, että ihmiskunta on aina eri kehitysvaiheessa kyennyt muuttumaan, uudistumaan ja parantamaan maailmaa. Nyt me ollaan vaan sellaisessa vaiheessa, jossa varmasti jokainen tässä huoneessa ihmettelee, että mitä hemmettiä vuonna 2016 tapahtui ja millä tavalla tästä selvitään. Ja mun vastaus on, että kyllä me selvitään. Kiitos.